Tervetuloa seuraamaan Exodus tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 20 alamme jo lähestyä nykyaikaa, niitä olosuhteita ja tapahtumia, joita Raamattuun on kirjattu jo tuhansia vuosia sitten. Mutta jotka läntiset ja niin sanotut kristilliset ryhmät näyttävät jo suurelta osin kiistävän. Kysymys on siis siitä, onko maailman hajannuksessa olevilla juutalaisilla oikeus omaan valtionsa. Tämä kysymys on ollut eräs viime vuosikymmenen polttavimmista kiistelyimmistä, kenelle siis kuuluu tuo pieni maakaistala itäisen Välimeren pohjukassa. Tulevissa ohjelmissa lähdemme etsimään siihen vastausta niin virallisten dokumenttien kuin ja ennen muuta Raamatun ilmoitusten valossa. Aivan aluksi Jumalan Raamattuun tallennuttama ilmoituspäätös, joka annettiin profeetan välitettäväksi jo 2500 vuotta sitten. Minä otan teidät pois pakanakansoista ja kokoan teidät kaikista maista ja tuon teidät omaan maahanne. Turkkilainen ottomaanien imperiumi oli hallinnut tuota maa-aluetta jo 400 vuosisadan ajan. Sen hallintajan lähestyessä loppuaan ja ensimmäisen maailmansodan peikon kolkutellessa ja kansakuntien oville, muinainen Israel, sittemmin Palestiinaksi kutsuttu alue, oli jaettu useisiin eri hallinnollisiin alueisiin, joita kutsuttiin nimellä vilayet. Koko ottomanien imperiumi käsitti useita tällaisia vilayet-alueita. Niissä oli keskushallinnonalainen hallitsija, kuvernööri tai emiri, omat paikalliset sotilas- ja poliisijoukot, veronkanto sekä maarekisteri. Tuolloinen nykyisen Israelin aluetta käsittelevä Turkin maarekisteri vuodelta 1850 kertoo, että alueen maita omisti Turkin hallituksen lisäksi noin 150 suurmaanomistajaa, jotka asuvat lähes poikkeuksetta joko Damaskossa, Kairossa, Beirutissa tai Jerusalemissa. He olivat vuokranneet viljelysmaat sekä yksityisille maanviljelijöille fellaheille että useimmiten kyläkunnille, joita valvoi paikallinen kylän vanhin eli Muktar. Syyria oli jaettu Aleppon ja Syyrian maakuntiin. Libanon käsitti vain Beirutin maakunnan. Silloinen Hijaz ja Neit eli nykyinen Saudi-Arabia olivat omina maakuntinaan. Mutta Jerusalemista sekä suuresta osasta Juudea ja Negeviä muodostettiin vuonna 1873 kolme itsehallinnoista yksikköä, eli Sanjakia, ei siis taaskaan Palestiinaa, vaan Jerusalemin Sanjak. Seuraavassa luon katsauksen siihen, minkälaiset olivat olosuhteet 1800-luvun loppupuolen Jerusalemin Sanjakissa ja pohjoisempana perinteisillä juutalaisalueilla sekä Syyrian ja Beirutin maakunnissa. Lähestyttäessä tunnetumpaa nykyaikaa alkoi myös informaation saatavuus lisääntyä. 1800-luvun luvulla alueella kävi runsaasti tutkimusmatkailijoita, kartoittajia, taiteilijoita. Myös eri kirkkokuntien edustajia kävi tutkimassa mahdollisuuksia perustaa maahan lähetyskeskuksia, luostareita ja humanitaarisia keskuksia. Mikään maanpäällinen paratiisi, silloinen Palestiinaksi kutsuttu alue, ei todellakaan ollut. Muutamat maassa käyneet tutkijat kuvasivat maata ja olosuhteita seuraavin sanoin. Vuonna 1867 Samuel Langhorne Clemens, amerikkalainen kirjailija, joka tunnetaan parhaiten nimimerkistä Mark Twain, kirjoitti näkemästään. Palestiina istuu säkissä ja tuhassa, autiona ja kurjana. Nasaret on hylätty, Jeriko on raunioitunut. Kulkiessani Betlehemissä ja Betaniassa ei mikään muistuta siitä, että vapahtaja on joskus niillä seuduilla käynyt. Köyhyys ja kurjuus ja suorastaan säällittävät olosuhteet ovat ainoat näkyvät inhimillisen elämän ilmentymät. Koko valtava Israelin tasankokin on aivan autiona. Ei ainuttakaan kylää, vain muutaman vaeltelevan beduiniperheen pari telttaa koko noin 100 kilometrin matkalla. 5 vuosikymmentä myöhemmin, vuonna 1913, suomalainen kulttuurivaikuttaja Axel August Granfeldt kuvasi aluetta kirjassaan Pyhä maa, jonka aineisto oli pääasiallisesti vuosisadanvaihteen tienoilta, siis ennen ensimmäistä maailmansotaa. Olemme nähneet rauniokyliä, hylättyjä viljelysmaita ennen täällä vallinneiden parempien päivien todistuksena. Maata viljelevät fellahit ovat lukumäärältään heikkoja ja maaseutu on harvakseen asuttu, vaikka se oikein viljeltynä elättäisi kymmeniä kertoja lukuisamman väestön kuin sen nykyinen on.
mitään kirjallisia tai historiallisia todisteita siihen, että maakansa eli fellahit olisivat perintöoikeutettuja maahan, ei ole olemassa. Juutalaisten oikeudet maahan ovat verrattomasti selvempiä ja sitä paitsi aivan erikoista laatua. Olot maassa muuttuivat muuttumistaan jatkuvasti. Arabialaisen kansan aineksen rinnalle on tullut runsaasti eurooppalaisia, venäläisiä ja paljon juutalaisia, armeenialaisia ja väkeä muista Lähi-idän maista. Jos kehitys saa jatkua tähän suuntaan häiritsemättä, ei kestäne kauaa ennen kuin maan nykyiset alkuasukkaat, suhteellisesti harvalukuiset fellahit ja beduinit, osittain vetäytyvät syrjään ja sulautuvat uusiin asukkaisiin, näin siis Granfeldt. Alueen tuolloiset ja alkuperäiset olosuhteet tulee ehdottomasti ymmärtää, kun tarkastelemme nykyisten palestinalaisten väittämiä ikuisesta historiallisesta Palestiinasta. Turkin ylläpitämä maarekisterin mukaan vajat 150 suurmaanomistajaa omistivat Palestiinassa, siis Syyrian, Beirutin ja Jerusalemin alueelta noin 317 000 hehtaaria maata. Yksistään Gazan ja Beer Sevan alueella vajalla 30 maanomistajalla oli hallussaan yli 200 000 hehtaaria, joista noin kolmannes omisti yli 10 000 hehtaaria kukin. Myös tähän ottomaanien aikaiseen maakuntajakoon perustuu nykyisen Syyrian väittämä, että heille kuuluu oikeastaan myös koko Israelin valtion alue. Väite, jonka olematonta todistuspohjaa on pönkitetty sekä nykyisen Syyrian presidentin että tämän isän Hafez al-Assadin toimesta. Tosiasia on kuitenkin se, että silloinen Syyria oli vain ottomaanien imperiumin kuvernöörin hallitsema maakunta, joskin siihen oli hallinnollisista syistä liitetty se osa Beirutin maakuntaa, siis muinaista Galileaa ja Juudeaa, joka rajoittui edessä Jerusalemin Sanjakiin. Eräs pahimmista ottomaanien imperiumin aiheuttamista tuhoista Palestiinan tai siis myös Syyrian eteläisen provinssin maataloudelle oli niin sanottu puuvero. Oli säädetty laki, jonka mukaan jokaisesta kasvavasta puusta piti maksaa veroa. Turkkilaisen taikauskoisen käsityksen mukaan elävässä puussa asuu paha henki. Sama usko ei tosin kerro, että mihin se henki sitten häviää, kun puusta on maksettu vero. Asiantila vaikutti kuitenkin sen, että useimmat feodaaliruhtinaat, joiden hallussa maat olivat, hakkauttivat metsät pois lähestyystin, jotta vältyttäisiin veronmaksulta. Muuttoliike oli kuitenkin alkanut elpyä, ei kylläkään arabien aloittamana, vaan juutalaisten toimesta, ja toi mukanaan kehittyneemmät maankäyttötekniikat, kastelumenetelmät, kollektiivitilat eli kibbutzit. Ne toivat tullessaan sen, että myös arabiväestölle alkoi lisääntyä uusia työpaikkoja ja niiden myötä paremmat elinolosuhteet. Ja vähitellen osa pois muuttaneista väestöstä alkoi palata takaisin entiselle asuinsijoilleen Jordan virran kummallekin puolelle. Samalla alueelle alkoi virrata maahanmuuttajia myös muista arabimaista sekä Euroopasta ja Keski-idästä. Kun lähestymme niitä tapahtumia, jotka ovat olleet oleellisia ja äärimmäisen tärkeitä puhuttaessa tuon maakokan omistamiseen liittyvistä suhteista, emme voi mitenkään sivuuttaa erästä julkilausumaa, joka annettiin 20. huhtikuuta vuonna 1799. Sen takana oli eräs kuuluisimmista Lähi-idän hallitsijoista, nimittäin Ranskan keisari Napoleon, ja julistusdokumentti, joka eräältä osaltaan tunnustaa pikemminkin juutalaisten kuin arabien historiallinen oikeuden tuohon maahan. Tämä dokumentti kulkeekin nimellä Napoleonin julistus, ja se oli osoitettu tuolloisen Palestiinan, Syyrian ja yleensäkin idän juutalaisille. Napoleon yritti valloittaa Lähi-itää ottomaaneilta, mutta kärsi tappion. Sen seurauksena hän antoi mainitun julistuksen mahdollisesti jopa yrityksenä nostattaa juutalaiset kapinoimaan ottomaanien hallintoa vastaan. Seuraavassa oleellinen tiivistelmä julistuksesta. Israelin maan lailliset perijät. Tämä suuri kansakunta, joka ei käy kauppaa mailla eikä ihmisillä, kuten ne, jotka myivät esi-isiäni kansojen joukkoon, kutsuu teitä ei valloittamaan perintöänne, vaan pikemminkin ottamaan vastaan sen, mikä on jo valloitettu, jotta voisitte pysyä sen hallitsijoina ja varjella sitä kaikilta muukalaisilta, joita mahdollisesti on tulossa. Nouskaa, todistakaa, että tyrannien mahti painoi maahan ainoastaan noiden aikaisempien sankarien hengen,
orjuutuksen ja 2000 vuottakaan eivät ole onnistuneet muuttamaan teitä orjiksi. Kiiruhtakaa, on tullut hetki, joka ei ehkä palaa tuhansiin vuosiin. Vaatia itsellenne kansallista olemassaoloa kansakuntana kansakuntien joukossa. Anteeksi. Useiden muidenkin valtiomiesten esittämiä toivomuksia juutalaisten kansalliskodin elvyttämiseksi esitettiin 1800-luvun lähestyessä loppuaan ja samalla ottomaanisen imperiumin vetäessä 400-vuotisen olemassaolonsa viimeisiä hengenvetoja. Brittiläisen imperiumin pääministeri Lordi Beaconsfield Disraeli oli laatinut jo vuonna 1877 myöhemmin myös Kansainliitolle osoitetun muistion, jossa esitetyn suunnitelman yhteisö antoikin myöhemmin Englannin toteutettavaksi. Siinä mainittiin seuraavaa. Jos Turkin maailmanvalta on todella hajotettava tai heikennettävä, pitäisikö Euroopan valtioiden ehkä palauttaakin Palestiina juutalaisille ja tehdä aloite muinaisen juutalaisvaltakunnan uudelleen perustamisesta joko kuningaskuntana tai tasavaltana? Kyseessä oli mitä suurimmassa määrin hyvin profetallinen muistio, sillä tasan 4 vuosikymmentä myöhemmin sen toteutuminen sai tulta siipiensä alle ja samalla noin 2500 vuotta vanha profetia alkoi toteutua. Minä otan teidät pois pakanan kansasta ja kokoan teidät kaikista maista ja tuon teidät omaan maahanne. Anteeksi. Nyt meidän on kuitenkin tarkasteltava laajempaa kokonaisuutta, sillä käsitteenä koko Lähi-idän merkitys oli muuttunut ratkaisevasti vuonna 1869 jälkeen, jolloin ranskalaisten rakentama Suezin kanava valmistui ja meritie kaukoitään lyheni merkittävästi. Brittiläinen imperiumi näki tilaisuutensa ja hankki itselleen määräysvallan kanavaa hallinnoivassa Suez Canal Companyssa, luittain asemia strategisesti tärkeässä solmukohdassa Välimeren pohjukassa. Samalla britit varmistivat meritien Intiaan Punaisen meren puoleiselta Suezin lahdelta. Kanavasta itään oleva alue, Siinai sekä Syyrian maakunnat, eli edelleen olivat tiukasti turkkilaisen ottomaanien imperiumin hallinnassa. Kanavan avaamisen myötä alkoi sekä juutalainen että arabialainen asutus levitä. Myös länsimaisen lähetystyön toimesta alueelle perustettiin kouluja, luostareita, sairaaloita ja lähetystyökeskuksia. Juutalaisten maahanmuuttoa eli alioita vauhdittivat paitsi yhä lisääntyvät vainot tsaarien Venäjällä, myös vasta perustetun The Jewish Agencyn tukema asutustoiminta. Maahan alkoi tulvia myös runsaasti muista arabivaltioista lähtöisin olevaa väkeä, pääasiallisesti köyhälistöä, joka etsi parempia elinolosuhteita, työtä ja toimeentuloa. Heitä tuli Algeriasta, Marokosta, Egyptistä, Turkista, Syyriasta, Bosniasta ja Armeniasta. Nykyiset väestötutkijat, juuri he, jotka pyrkivät kaikin mahdollisin tavoin väittämään, että tuo itäisen Välimeren maakolkka olisi ollut osa ikuista historiallista Palestiinaa, eivät mielellään katsele seuraavia dokumentteja. Turkin hallinnon ylläpitämä paikallinen väestörekisteri osoitti, että vuonna 1882 maassa asui noin 141 000 islamin uskoa tunnustavaa. Heistä noin 25% oli muuttanut maahan 4 vuotta aikaisemmin suoritetun väestölaskennan jälkeen. Määrä jatkoi edelleen lähes räjähdysmäistä kasvuaan ja vuonna 1895 läntisessä Palestiinassa asui jo 252 000 muslimia. Tällaista määrää ei kyetä enää millään luonnollisella kasvulla selittämään. Luonnollisen kasvun, poistuman ja lapsikuolleisuuden taulukon mukaan määrä olisi noiden vuosien välillä voinut nousta enimmillään 20 000-30 000. Väitteet arabien ikuisesta historiallisesta maaomistuksesta lepäävätkin paljolta tyhjien mielikuvien päällä. Sitten siirrymmekin todella mielenkiintoisten tapahtumien pariin, nimittäin niin kutsuttuihin sionistikongresseihin. Tai ainakin niillä nimillä noita kokoontumisia tuolloin ja jälkeenpäin on alettu kutsua. Tosiasia on, että ilman 1800-luvun lopulla alkaneita Venäjän tsaarin aikaisia pogromeja, järjestelmällisiä juutalaisvainoja sekä erään itävaltalais-unkarilaisen sanomalehtimiehen Theodor Herzlin koolle kutsuma sionistikongressia
Lähi-idän historiallinen kehitys olisi saattanut olla toisenlainen. Nämä kaksi päätekijää saivat kuitenkin aikaan sen, että juutalaisten kiinnostus muuttaa silloiseen ottomaanien hallitsemaan Palestiinaan oli suurempi kuin jääminen epävarman tulevaisuuden varaan niin Venäjälle, Puolaan kuin osaan Eurooppaakin. Mutta mistä kaikki oikein alkoi? Mikä sai Theodor Herzlin kiinnostumaan ja innostumaan maailman juutalaisille tarkoitetun oman kotimaan löytämisestä? Vaikka hän oli itse juutalaistaustainen, ei hänellä ollut aikaisemmin ollut suurtakaan kiinnostusta heidän isiensä maasta. Ei ennen, kun hän matkusti lehtimiehen ominaisuudessa Pariisiin seuraamaan valtavaa kohua aiheuttanutta oikeudenkäyntiä. Siinä oli syytettynä juutalaissyntyinen Ranskan armeijan kapteeni Alfred Dreyfus. Syyte oli maanpetos. Mutta syyte ja siitä langetettu tuomio olivat mitä suurimmassa määrin vääriä ja manipuloituja. Dreyfus oli juutalainen Ranskan maavoimien tykistön kapteeni ja häntä syytettiin tietojen välittämisestä Saksan armeijalle. Todellinen syyllinen, joka myös jälkeenpäin sekä todettiin että tunnustettiin, olikin eräs katolinen ranskalainen tykistön kapteeni, joka pelivelkojensa kattamiseksi myi tietoja Saksan lähetystön kautta sen armeijalle. Todisteet sotilasoikeudessa olivat mitä suurimmassa määrin epäselvät, eivätkä missään nimessä olisi kestäneet hetkeäkään missään puolueettomassa oikeusistuimessa. Mutta koska Ranskan niin sanottu sotilaskunnia oli kyseessä, ei ranskalaista upseilija voitu syyttää ja rankaista. Kyse oli ehdottomasti ja todistettujen dokumenttienkin valossa niin kutsuttu oikeusmurha. Sillä Dreyfus tuomittiin eliniäkseen pahamaiselle Ranskan Guyanassa sijaitsevalle Pirun saarille. Tapaus Alfred Dreyfus, vaikka ei sellaisenaan siihen suoraan edes liity, oli kuitenkin eräs niistä tärkeimmistä ja oleellisimmista sykäyksistä kansojen historiassa, jotka myöhemmin vaikuttivat hyvin merkittävällä tavalla modernin juutalaisvaltion syntymiseen. Samalla myös tuo hajannuksessa eläneen kansan paluuseen takaisin isiensä maille. Näin siis inhimilliseltä näkökulmalta katsoen, toisaalta on myös selvää, että Raamattuun kirjatut profetiat puhuivat tästä samasta paluusta, joten kyse on siis ennemminkin Jumalan suunnitelmien ja ilmoitusten täytäntöönpanosta. Mutta jotenkin niiden täytyy liittyä ja kulminoitua myös vallitseviin maallisiin asetelmiin niin poliittisesti kuin usein myös sotilaallisesti. Dreyfusin tapaus olisi saattanut jäädä unohduksiin, ellei muutamien vuosien kuluessa olisi ilmaantunut uutta tietojen vuotoa Saksan armeijalla. Siihen Dreyfus ei voinut olla millään syyllinen, joten asia otettiin esille uudelleen. Ja kiistatta todellinen syyllinen löytyi sen enempää etsimättä. Mutta sotilastuomioistuin ei kuitenkaan halunnut avata tapausta uudelleen, vaan yritti haudata sen arkistojen kätköihin. Asia oli kuitenkin saanut julkisuutta ja alkoi levitä kulovalkojan tavoin sekä Euroopan että myös Yhdysvaltojen lehdistössä. Lopulta tuolloin hyvin tunnettu ranskalainen kirjailija Émile Zola kirjoitti Ranskan presidentille osoitetun avoimen syytekirjelmän niitä upseereita kohtaan, jotka olivat tietoisesti valehdelleet sekä vääristäneet todisteita saadakseen todellisen syyllisen pidettyä vapaana ja syyttömän elinkautiseen vankeuteen. Theodor Herzl oli seurannut kyseistä oikeudenkäyntiä hyvin tiiviisti, ja vaikka lopputulos olikin, että Dreyfus lopulta vapautettiin, sotilaskunnia palautettiin ja hänet vielä ylennettiin kiinni ja palkittiin, niin Herzlin johtopäätös kaikesta oli, että juutalaiset tarvitsevat oman kotimaan, jossa he voivat ja saavat elää rauhassa. Saman ajankohtaan osui myös Venäjän tsaarin Pariisin osaston salaisen tiedustelupalvelun Ohranan johtajan Piotr Raskovskin tilaama ja julkaisema, sittemmin hyvin kuuluisaksi noussut pöytäkirjakokoelma nimeltä Sionin viisaiden pöytäkirjat. Se oli puolestaan väitetty kooste Baselissa vuotta aikaisemmin pidetyn sionistikokouksen pöytäkirjoista. Sittemmin hyvin usein ja kiistatta väärennöksi osoitetun kirjanen, mutta jolla oli valtaisa vaikutus Venäjällä alkaneisiin pogromeihin sekä muutama vuosikymmen myöhemmin myös Adolf Hitlerin ajatuksiin juutalaiselle rodulle tarkoitetusta lopullisesta ratkaisusta. Pöytäkirjat ovat edelleenkin erittäin suosittua lukemista arabi- ja islamilaisessa maailmassa.
eri puolilla maailmaa, etenkin Euroopassa juuri samoihin aikoihin juutalaiset Theodor Herzlin johdolla olivat alkaneet pohtia aivan avoimesti mahdollisuutta omaan kotimaahan. Dreyfusin tapaus oli ollut niin selvä ja vääristelty epäoikeudenmukaisuus, toisaalta myös antisemitismi oli jo tuolloin äärimmäisen voimakasta, etenkin katolisuuden piirissä. Theodor Herzl ymmärsi erinomaisen hyvin, että saadakseen aikaan ja koolle kutsutuksi kongressin, jossa kyettäisiin käsittelemään niinkin vaikeaa kysymystä kuin juutalaisten asema ja tulevaisuus Euroopassa, hänen oli saatava mukaan merkittäviä juutalaisia kannattamaan asiaa. Hän otti yhteyttä tunnettuihin mesenaatteihin, baroneihin Hirsch ja Rothschild, ja heidän avustuksellaan ja myötävaikutuksellaan kokouksen järjestäminen onnistuikin. Niinpä liikehdintä kohti omaa kotimaataan johti ensimmäisen sionistien kokoontumiseen, joka pidettiin Baselissa, Sveitsissä, paikallisella kasinolla elokuun 29. päivä vuonna 1897. Sen tavoite ei suinkaan ollut ensisijaisesti päättää juutalaisten kansallista kotimaasta silloisessa Palestiinassa, vaan ylipäänsä sellaisesta mahdollisuudesta edes jossakin. Tuolloin ja vielä vuosia myöhemmin puhuttiin aivan avoimesti oman valtion perustamisesta esimerkiksi Ugandaan, Afrikan puolelle. Sekä lopullinen paikka että perustamisajankohta olivat vielä tuolloin hämärän peitossa, mutta selkeä profeetallista näkökyä omaava Theodor Herzl kirjoitti puolestaan päiväkirjassa Baselissa pidetyn ensimmäisen sionistikokouksen jälkeen. Dreyfusin tapaus teki minusta sionistin. Siinä tapahtui enemmän kuin vain väärä tuomio. Ranskan kansan raivo yhtä juutalaista vastaan sekä sen halu tuomita tämän persoonassa kaikki juutalaiset. Jos tämä konferenssi täytyisi kuvata yhdellä sanalla, sanoisin näin, Baselissa perustettiin juutalaisten valtio. Jos sanoisin sen julkisesti, sille naurettaisiin joka taholta. Mutta toivokaamme, että seuraavien 5-10 vuoden kuluttua kaikki tunnustaisivat tämän tosiasian. Lähes tasan 50 vuoden kuluttua siitä juutalaisvaltio itsenäistyikin. Oliko kyse inhimillisestä arvioinnista vai ennemminkin taivaallisesta johdatuksesta, joka oli jo ennakoitu muun muassa aikaisemmin mainitussa Hesekielin profetiassa jo 2500 vuotta aikaisemmin. Siitä kukin voi tehdä oman johtopäätöksensä. Mutta juuri tuossa Baselin kokouksessa perustettiin myös World Zionist Organization, eli maailman sionistijärjestö, tavoitteenaan muun muassa etsiä maailman juutalaisille oma kotimaa. Theodor Herzl nauttii tämän päivän Israelissa kutakuinkin kansallissankarin mainetta ja kunnia, jotka maininnat tullaan luonnollisesti hänelle voidaan perusteellisesti myös suoda. Tosin kaikki, mikä liittyy tuolloin juutalaisvaltion perustamiseen, ei kuitenkaan tapahtunut kovinkaan johdonmukaisesti ja yksinkertaisesti. Ennen kuolemansa vuonna 1904 Theodor Herzl oli ollut mukana useassa eri sionistien järjestämässä kokouksessa, kaikkiaan 6 ensimmäistä seuraavien 5 vuoden aikana. Niissä kaikissa myös hahmoteltiin tulevan juutalaisvaltion paikkaa. Hänen ensimmäisiä ja pisimmälle vietyjä esityksiään oman valtion sijoituspaikasta oli Uganda, tosin vielä tuolloin ennemminkin väliaikaisena pakopaikkana pogromien raatelemille Venäjän juutalaisille. Samalla on todettava, että kokouksiin osallistuneet Euroopan sionistit eivät kaikki ole mitenkään vankkumatta myöskään silloisen Palestiinan kannalla. Suunnitelmia oli pitkälti yli 30, toiset jopa hyvinkin kaukana toisistaan ja samalla tietenkin myös Palestiinasta. Ehdotuksissa mainittiin Ugandan lisäksi muun muassa Alaska, Portugalin Angola, El Aris Siinailla, Gazan rajan eteläpuolella, Libya, Irak, Kypros, Argentiina ja monia muita eri eteläisen Amerikan valtioita. Myös Madagaskar sai kannatusta. Juutalaisilla USA:n puolella oli heilläkin omia suunnitelmia omasta valtiosta. New Yorkissa asunut ja siellä omaisuuntensa luonut juutalaistaustainen finanssimies Jacob Schiff kannatti lämpimästi Teksasin osavaltion muodostamista juutalaisen kansalliseksi kodiksi. Mikä näistä ei saanut kuitenkaan niin laajaa kannatusta, että sitä olisi voitu viedä eteenpäin. Uganda-ajatuskin jätettiin pöydälle, sitä ei vielä tuolloin tyrmätty lopullisesti, mutta ei myöskään hyväksytty. Ja niin Herzl keskitti tarmonsa El Arisin alueella koillisessa Egyptissä, tuolloin tosin vielä osana Turkin ottomaanien imperiumia.
Mikään edellä mainituista ei kuitenkaan ollut Jumalan kansalleen jo yli 4 vuosituhatta aikaisin lupaama maa-alue, joka lopultakin oli kuitenkin kaikkein merkittävin asia. Tähän onkin hyvä päättää tämänkertainen jaksomme 2 viikon kuluttua jälleen uusien erittäin mielenkiintoisten asioiden parissa, joten pysy siis kanavalla. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma puhutteli sinua, voit tukea sarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 020 30. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille. Muista mainita viite 3162 ja saajana Ristin tuki ry. Lahjoitus onnistuu myös MobilePayllä ja tekstiviestillä. Kiitos lahjastasi!